No niin, siis mun mielestä tässä taas tervetuloa tämän urjavaaraus 71 pariin. Tää tulee olemaan luultavasti edellinen video, mulla meni tosiaan 3 tuntia aikaa kuvata, niin tää on tarkoitus saada lyhyessä ajassa, laitoin tosta, tai yritin ainakin laittaa äänet pois, en tiedä menikö oikeaan suuntaan napsu puhelimesta, ettei ei puhelin huuttaisi, huomasi tässä sammuttaisi sen ja täällä ehkä. Ja Farming Simulator 22 totta kai pelinä ja nyt on tosiaan toi 100 000 tilille. Ensimmäistä kertaa tässä Urjanvaara sitten ihan alun jälkeen, kun oli aloitus vähän se 100 000 meillä ja sen jälkeen otettiin 100 000 lainaa ja ostettiin konehia. Ja siellä on vielä nyt tuumata ja touhata tästä peltoa tai ainakin etiäpäin. Tosiaan nyt ei ole lähelläkään niin paljon aikaa kuvata, että ihan maks tunti, se on itse asiassa liikaa, mä täytyy vähän itse katsoa. Mä teen tämän luultavasti leikkaamattomana, sitten saan nopeammin tehtyä myös editoinnin. Sinne ei ole kanssa aikaa hukattavaksi. Tänään aloitetaan oikeaselämä nopeltohommat, mä teen Muvex-kanavalle myös tänään kuvailen video. Nyt tuli väärään pihaan, mun ei tarkoitus mennä vaihtamaan tähän renkaat. Ja tää varmaan äistä perään tai jotain, millä mä muokkaisin ton pelloksen. Pitääköhän nyt tasata ensin? Ehkä mä tasaan sitä lisää landscapingillä. Vähän tässä on, pitää katsoa muuten, mikä ton traktorin massa on noin niinku. Korjataankin nyt, sit on käytetty jonkin verran. Toisin sanoen tehdään huollot. Näitä on ollut kuin 7 000 maalata uusiksi. Nyt niin kauhean paha on näillä rahoilla, mitä meillä on. Mutta Trellepuri saa standard Winvilsi. Niin täällä on nyt paljon enemmän renkaita. Juis lisäs näitäkin. PKT-videet. Fenders. Noin, laitetaan tommoset tosiaan ja menee vähän enemmän rahaa, 750, pikkujuttu. Niin, paljon tää traktori painaa vs. paljon esimerkiksi M-sarjalainen painaa. 905 painaa. Näkeekö sen tästä? 4,4 000, mä vähän katson, 5,3. Paljon maksaa painaa M ja T. 5,9 painaa noinkin paljon kuitenkin enemmän. Sehän on tosiaan samaa kuin nämä. Joo. M kyllä kans houkuttaisi. Tehoa siinä ei ole enempää. Että tehoa me ei saada enempää, mutta se massa auttaisi joihinkin hommiin. Kuuhan painaa sitten jo. Sehän on sitten niinku hyvinkin liki tuplat, mutta siihen nyt ei tuu ole tässä ihan justiin rahaa. Noin. 2000 saadet painaa sitä 5 000 enempää myöskään. Entäs nää T5, tai nää T4 ja 5, 7 000. Se olisi oikein sopiva koneen paino tähän peliin, musta tuntuu noin T-sarjalaiset niin kuin massan puolesta. No niin, se kyllä tehoakin. Oikein päteviä kyllä nuo, mutta nyt ei ole semmosia varaa. Ehkä me ei nyt päivitetä tuota traktoria. Me tehdään nyt semmonen. Me maksataan sitä lainaa 50 000 pois. YKK 4,6,7,9,10. Ja nyt siellä on se 55 000. Tulisi korkokulut on paljon pienemmät jo. Eli toisin sanoen meille tulee jäämään jonkin verran enemmän rahaakin. Mikä meillä on urakka? Touhu tällä hetkellä. New contracts. Ok, clear contracts. Joo, ei oo siis mitään urakoita tällä hetkellä. No joo. Sitten meillä on tosiaan se maan tasoitus. Sculpting, softeni otetaan. Softeni on varmaan paras työkalu tähän hommaan. Ja tästä alusta saada näin. En tiedä. Tuntuu, että se on ehkä kuitenkin paras pitää hyvin heikolla toi teho, ettei se tee mitään överi juttuja. Eli
mä säädän vaan tätä kokoa, enkä tuota tehoa. Tai niinku, joo, kuinkahan tuo pitäisi sanoa. Sitten mä yritän vähän mennä näin, vähän silmämääräisesti, että sitten mitä ylemmäs mennään, niin mennään niinku sitä sillä niinku näin. Kuinkahan mä tätä yritän selostaa? En mä tiedä. Mä yritän sen tehdä mahdollisimman smoothiksi jollain fiksulla tavalla, kun sehän ottaa niin kuin aina tältä alueelta, mikä toi niin kuin on tavallaan toi alue. Mä en tiedä, onko se, että jotenkin, kun tuossa on hotspotti tuossa keskellä, että vaikuttaako se siihen kohtaan eniten. Mutta tuota niin. Annetaan sille vähän tällaista sädehoitoa. Jos näin voidaan sanoa. Tiedä, onko tuolla joku. Tästä vähän näin. Ehkä siitä saatais jo ihan jees. Siinä on aika iso nousu. Se tulee vaikuttamaan sillä lailla, että riittääkö meidän koneisteho. Teho sitten. Täällä ei edes oo sitä kyntötekstuuria, enkä mä sitä ehkä olisi halunnut, mutta no, kai mennään sitten ottaa vaan tähän perään äjestä ja mennään äkeellä se muokkaamahan se pohoja siitä. Ja hyvin samaa hommaa menen tänään tekemään tosiaan TM165:llä oikeasella, me siitä tehdään videota sitten. Ja missä se äessys sitten on? Kylvökone on tossa. Saadaan tosiaan paljon enemmän pelletoa nyt sitten. Ja joo, ihan tuo Mikko Jutila kommentoi sitä ja oli tosi hyvä pointti tosiaan. Ei oo äs muuten tässäkään. Missä se on? Tuo näin sukas. Niin, että meillähän on tavallaan tuossa sinisessä kärryssä ja kalkkikärry. Mitäs muuten? Siellähän on soijapapua. Sehän just siinä on ongelma, että kun siellä on soijapapua. Mihin ne hinnois on soijapapu tällä hetkellä? Se piti mennä katsoa. Onks toi niinku yleensä ottaa? Onks se jo laskemaan päin toi hinta? Ei kun mei, sehän pitäis niin ensi kuussa ehkä, ainakin historiadatan mukaan, pitäis olla huipussaan hinta. Eli joo, ei myydä vielä. Missä on meidän äes? Täältä se on parasettia ehkä. Cultivator show on map. No niin, siellähän se, ok. En sitten vaan mennyt tarpeeksi tänne kauas. Mä vähän mietin, että myis sen naftan asunkin tuolta, kun jahka saadaan se tyhjäksi polttoaineesta. Se on ensinnäkin huonos paikka. Meillä on tankkausasemat tohon niin lähellä, niin eihän tänne oikeasti kai kukaan pitäisi omaa. Tänne minä tiedän, mutta... Mutta tuota niin... Tää on nyt vähän, kun tähän tuli toi hallikin laitettu, niin vähän äijyspaikka. Jos ihan rehellisiä ollaan. Vielä sieltä tulee tavaraa. Ihan paljon siellä vielä on. 116 litraa. Sitten vieläkin tyliin kerran. Kerran tankkaa. No ei, sehän on totta kai hyvä, mitä enemmän siitä saadaan. Mutta tuota niin. No sinne on laitettu. Niin paljon. Mutta siitäkin saa ehkä jonkin määrän rahaa. Ei muistaakseni tainnut olla mikään kovin kallis, mutta tuota niin. Jotakin kuitenkin. Mä en turha levikkeitä laittaa esiin laiku. Kun on sitten jo niin paljon leviämpi. Leviämpi tämä. Olisikohan tää ensiksi vähän kiertää. Tuosta sillä lailla, minkä kokoiseksi mä sitä peltoa suunnittelin. Sitten voisi tehdä vähän jotain jonkinnäköistä ojaa, lurua. Lurua kans tehdä. Tähän pitää laittaa allow create fields limit. No niin, nyt kai pitäisi tulla siitä peltoa. Mennään ylämäkeen, laitetaan huonia. Ei muuta kuin hanat auki. Saisi tehtyä vieläkin isompaa. On vaikea nyt, kun mä oon maalannut, niin helposti ajaa tuon mukaan. Katsotaan millainen siitä tulee. Tähän tulee saa kyllä tehtyä tosi isoon pello.
Ja kyllä sitä koitetaan tehdä aika iso, mutta mä olisin voinut ehkä tonne alkuun ottaa vähän enemmän, mutta siinä on nyt tuohon lammastouhuun enemmän tilaa ja siihen voi ehkä jopa rakentaa jotain. Se sitten aina tuntuu pahalta, jos joutuu peltoa uhraamaan, että saa rakennettua jotain. Minusta se ei tunnu hyvältä. Täällä oli vielä epätasaista. Siinä oli vielä epätasaista. Koitetaan nyt ennen kuin enempää touhataan. Jos tuota epätasaisuutta korjataan landscapingilla, niin tuhoaako se tuota kyntötekstuuria? Kun en tosiaan muista. Ei, no se on hyvä. Joo. Eihän siinä sit mitään. Saahan sitä otettua lisää. Ui. Mä en tiedä. Ottaako se tuota. Eikö se ota tuotakaan. Tuota jo viljeltyä. No hyvä. Sitten saadaan siitäkin reunaa siitä tasattua. No sehän on. Mä oon ihan liikaa varunut tähän homman kanssa. Mä oon niin koittanut varoa tuota, että mä tuhua tässä mitään. No hyvä. Täytyy sitä mukaan, jos havaitsee, että tarvitsisi tuota niin korjailla tasaisuuksia, niin sitten korjailla. Joo, täältä sitten käännetään jotenkin näin. Täälläkin voi olla vähän epätasasta, kun mä en oo tuolta niin tasannu. Ai. Tavallaan se ihan hyvä ehkä, että siellä oikeesti olisi vähän jotain epätasaisuutta, ettei se nyt oo mikään megatasainen. No tää nyt ei voi sanoa megatasaiseksi tätä peltoa, kun tonne katsotaan, että et sillain, mutta tuota. Ei nyt tossa ihan vaateerissa viljellä kuitenkaan, vaikka isoa peltoa halutaan. Siitä lujaa vauhtia. Sitten varsinkin jos jäädään jollain koneella kiinni, että se on liian jyrkkä, niin koitetaan sitten tasata, mutta tää on aika hyvä. Ainakin nyt rinnepelto. Vaatii jo vähän koneellakin ja sillain. Ihan mielenkiintoisen muotoisen ja laisen tota pellon tästä saa. Tää sitten niinku jotenkin yhdistetään täältä tänne. Vähän. Tuolikin menee perään, että sinne piti jo vähän jarrunkaan pelata. Ei halua tonne tota viljelylle. Viljelylle nyt ajella tämän kanssa. Ihan toistaiseksi siihen jää vähän raja, mutta sitten kun ne viljellään yhtä aikaa, niin saakohan tähän kylvettyä tähän vuoden aikaan? Vähän tähän pitäisi saada kylvettyä. Ei haluaisi ihan hirviästi ottaa tuosta toisesta pellosta. Siitä nyt menee jo muutenkin. Renkaat jotenkin ottaa vähän siihen, että on muka leviämmä kuin muokkain. No, mennään tästä ihan reunaa sitten. Vähän tallottuja muutenkin. Mutta tätä reunaa pitää ehkä. Okei, vedetään se kaikki siitä vaan niin kuin, että täytyy korjata sieltä vähän, mistä jäi. Sillä ehkä siihen jäisi toisaalta mua sellaista. Se olisi peltoa se koko väli, että nämä saa viljeltyä yhteen. Nämä ei ole eri kasvulohkot. Eri pellot ei olisi, niin se olisi hyvä. Pitäisköhän tästä ottaa vähän lisää peltoa haltuun. Joo, otetaan vähän tuon mukaan, kun tuo lähtee tuosta tuo toinen. Menee tuosta tuonne päin. Tätä ei todellakaan saada valmiiksi tässä videossa, mulla ei ole aikaa. Mutta touhataan. Ja tuota niin sillain. Oho, jäikö se nyt vähän. Mä en tiedä mistä kohtaa tää niinku muokkaa. No niin, siitä. Siitä vaan isompaa silmähän ja vetoja. Tolla lailla.
Siitä pitkin. Tää nyt tässäkin yksi levy lisää. Vähän tälleen. Mäkin näin. Tuossa oli vielä viimeksi epätasaista, mutta nyt ei pitäisi olla ainakaan niin kauhia. Noni. Paljon komiammin. Mutta nyt täällä nyt ei oo enää homma muuttunut. Käännetään siitä ja hyvä on. Nyt täällä aletaan ajaa sisäpuolta vaan. Muutamat kierrokset tästä ensteksi ja sitten edestakaasi. Edestakaasi tuota hyvästä kohtaa, sopivasta kohtaa. Kiviä täältä tosiaan nousua. Mulla on se pieni kapea jyrä. Sillä voi sit jyrätä, kun aika on. Ja tässä pelissä se mun mielestä on jopa ihan ennen kylvöä. Ennen kylvöä tai heti kylvön jälkeen. Ennen kylvöä siinä ei ole mun mielestä kyllä tavallaan mitään järkiä. Siinä ei ole sillä mitään järkiä, mutta tää ihan mennyt alkanut muuten sieltä, mistä oli tarkoitus. Pitääkö tää nyt vaan ajaa tonne, että tää saadaan yhdistettyä silleen oikein? Ajaa tonne pellolle esiin, auton muu vähän piti uhrata. Ei voi mitään. Jotenkin eikö me omisteta tosta kohtaa edes, kun ei se mennyt pilalle. Se on toi ihan reuna. Mä oon tehnyt vähän liiankin isoksi vissiin ton oman pello. Tää ei vissiin moiti, mä voin tehdä ihan omaksi pelloksi vaikka koko mappi. Tästä reunasta nyt kaikki. No, kun siinä ei ollu ja nytkö voidaan ajaa sisältä koko ajan. Niinku sisä osaa täältä. Kun on kaikki korjaukset tehty. Miks toi on? Mä vähän vaadin kautta katon vaan reunaa tuossa. Anteeksi ja terveydeksi minulle ja kaikille muille. Joo. Nyt on hyvä. Olen tyytyväinen. Aika paljon tosiaan suurenee. Sitten tullaan, katsotaan tossa jossain vaiheessa. Kun kuvataan, niin tässä siihen tommonen jäi. Ai. Katsotaan vähän kartasta tosiaan, että minkälainen siitä nyt tuli, että hyvin pahtaa kyllä menemään tämä valametti. Nyt tähän saisi laitettua jopa vähän lisääkin äänenvoimakkuutta. Mähän laskin, tai niin kuin Juhis vähän tai aika paljonkin muokkasi tämän koneen ääniä pienemmälle, kun tää konehan huuti kuin hyena, mutta mä oon myös täällä pelissä säätänyt paljon pienemmälle. Kun mä livestriimasin, niin mun puheesta ei saanut vissiin niin kuin juuri yhtään selkoa, kun niin tää valametti huusi niin kovaa, niin semmoista. Automaattiohjauksenkin voisi pikkuhiljaa laittaa tähän nyt, kun meillä alkaa olla isompaa peltoa ja näin. Voisiko se mennyt tuossa, kun mä oon noita konfeja, mä en oo ottanut valtiolta lainaa, kun mä oon noita konfeja korjannut, olisiko se jo mennyt siinä? Paljonko meillä maksaisi auto? Vois se maksaa vähän enemmän. Tän pari tonnia tililtä pois vielä. Vielä pari tonnia tililtä pois, niin sittenhän meillä on niinku automaattiohjaus ostettuna tähän koneeseen. Noin. Niin, nyt me voidaan niinku sillä lailla, ettei itse niin. Sillä lailla, ettei tunnu pahalta käyttää automaattia. Nyt tähän on laitettu automaattia, vaikka ei nyt katolla näykään mitään eikä oo sillä lailla, mutta me voidaan käyttää nyt automaattiohjausominaisuutta, mikä meillä tässä löytyy. Ja se on tuossa modissa Enhanced Vehicle, ihan toi simppeli automaattiohjaus. Siinä ei ole mitään tallennuksia tai mitään sellaisia, että se on ihan vaan
Tuonne, tuohon jäi mulla tosiaan tommonen hakemus. Tuohon kyllä mulla tossa tommonen. Aina vaan siihen jäi. Tää ottaa paljon edempää kuin mä luulin. Kun toi on omaa, miksi tohon jäi tommonen muoto? Miksi se otti sitten vähän paremmin? Ja vähän meinaa jäädä. Jotakin puskaa. No, ihan. Ihan miten vaan. Hyvä on. Hyvä on. Oikein tiedä mitenkä päin pitkään, että tätä kannattaa se edes ajaa, mutta... Ajetahan miten ajetahan ja... Ensiksi tosiaan kannattaa kyllä kiertää jonnin verran. Varsinkin näin pienen lääkeleen kyllä ei osaa. Osaa ja osaa, mutta niinku tällä tavalla se vasta helppoa on melkein mitä pienempi, mutta tuota... Mitenkä päin tää niinku pitkiä päin kannattaa ajaa edes takaisin, että se olisi niinku kannattava. No ei saisi jättää tommosia haukia. Ihan kauheita jää, mä en tykkää yhtään. Kun niitä ei niinku tässä vaiheessa, kun tehdään peltoa, niin tässä vaiheessa ei parannisi jäädä. Se on hyvä, kun meillä on tällainen vanha ja me voidaan jossain vaiheessa ostaa sellainen kunnollinen. Tällä saa täällä tehdä uutta nevapeltoa, ettei tässä mitään raivi oo. Mä niin kuin mekin tehtiin, tein tota, mikähän se mun video Muveks-kanavalla on, kun just meidän vastaavalla äkeellä, niin siellä raiviolla sinne ajetaan paskaa ja sitten sinne jota niin siellä on paljon kantoja ynnä muuta, niin tällaisella muokataan. Ja niin tarvis muuten pian jyrsintäkin sitten tuolla nevalla, että tarvis tuota ottaa yhteyttä nyt sinne. Olikohan se nyt Suokoneelta vai mistä se piti tulla ja näin, että sitä sovittiin, tai puhuttiin jo kauan aikaa sitten siis. Olikohan viime syksynä sovittiin vai koska oli liejä. Ja sitten, että mitä siitä nyt tänne ennemmin tuoda, kun sitä oikeasti käytettää, niin oltiin vaan, että olkaa yhteydessä kun tarvii, niin alkaa tarviimaan sitä konesta, niin tiedä, onko siellä sitten taas jo ajateltu, että mä oon ihan unohtanut koko homman tai jotain, mutta ei sinne nyt ole kannattanut mennä ennemmin touhaamaan kuin vielä nevaa, niin tällaista raiviota, niin se äkkiä ottaa ennen kuin menee piikit hajalle ja joo, eiköhän annetaan vaikka tosta. 2,4 metriä tää laski tälle leveyttä. Onko niinkö kapea? No, katsotaan. Mitenköhän tää automaatti toimii, kun on kalteva. Mäkään en oikein tiedä, miten meidän oma toimii. Se pitäisi toimia, kun sinne on annettu ne arvot. Siitä puheen ollen täytyy siis kalibroida. Kalibroida se sitten, että tuota... Menee oikein asiat. Siitä se ottaa sen niinku pois. Ois voinut muuten pitää koneen ihan vaan alhaalla. Mitähän mä nyt taas? Joo. Katsotaan. 260 se on tänne toiseen suuntaan ja toiseen se on 80 astetta. Noin 180. 180 astetta kun lisää toiseen ja 360 se kääntyy tietysti. Niin sillai se menee vaan ton linjan mukaan, se laskee sitten, että nyt se, no käytännössä totta kai jos me laitetaan tää ajamaan samaan jälkeen, mutta se niinku jättää siihen sen oikean määrän, jo 2,4 metriä on oikea määrä, niin näyttää, että on, mutta niin, siinä meidän M-Valtarassa automaatti olisi pitäisi kans kalibroida, katsoa miten se menee. Minä, mutta siinä on vaan levikkeekki, se voi olla hankalampi kalibroida. No ei kai se siihen vaikuta loppupeleissä kyllä mitään, mutta tuota... Kalibroida se ja tuota automaattiohjaus... Sillähän tullaan kylvämään sillä koneella. Mä koitan tästä korjata omaa mokaani.
Mä ajan tän niinku summisapot johonkin kohtaan, että annan automaattiohjauksen. Valitan linjan, mistä veretähän ja sillä lailla se on hyvä, se jättää sitten oikean määrän tonne väliä ja se on niinku automaattiohjauksen mun mielestä tavallaan parhaita ja mukavimpia puolia, että se ei tuu sitä ylimääräistä ajoa, se valittee sieltä sen, kun se jättää tuohon kummallekin puolelle oikean määrä. Ok, en kyllä tiedä, tää ei oo noin kapea. Mutta ehkä siinä pitää jäädä jotenkin, jos on tämmöstä. Se välillä pois. Mitä tekee? Vähän jotenkin sekoilee, kun siinä on välillä muokattua tätä samaa jälkiä. Ja mutta joo, toi 2,4 metriä. Mun mielestä tää on tyylin 3 metriä, niin että toi leveys ei oo tuo oikea. Totta kai auto, mutta ohjauksessa pitää olla oikeat säädöt, että se ajaa oikein. Mut se on tavallaan se ihmisen homma, tänne säädöt oikein. Pelissä se nyt on vähemmän, etenkin jos on tommonen automaatti näppäin, mutta kyllä se silti niinku, jos ihminen epäilee vahvasti, että on kyllä väärät säädöt, niin siellä luultavasti on silloin väärät säädöt. Siinä toi leveys. Niin tää on tästä nyt tämä vaan käsin tää, niin tällainen pikkupala tässä. Tämä kolmio. Tommosta haukia. Sain sen siitä sentään. Hauki on kala. Paljon me ollaan kuvattu. Pian alkaa lopetella, niin päästään kans sitten tuonne oikeisiin töihin, niin sanotusti. Tosiaan New Hollandilla. Ja tullaan videoon pääkanavalle, Muvex-kanavalle. Tänään sillä on tarkoitus lautastella ja siemeniä tuorahan meille tulee uutta kauraa, vahvakauraa ja niitä pitää lastata ja siitä kuvaa vähän videota varmaan kanssa. Ehkä mä teen jonkinnäköisen minun päiväni videon ilman, että siinä on koko minun päivääni, mutta tai vähän sellaisen jonkinnäköisen. Että se ei ole pelkkää sitä New Hollandi-asiaa. Katsotaan, tulee millainen tulee ja se on näin. Mutta tässä niin se menee tuota oikean puolen reuna, menee. Meni oikean jälkeen. Miten se tollain? Onko ehkä se on. Saisi olla, mutta nyt jos me tässä vaiheessa, kun me ollaan näin paljon ajettu, säädetään se koko, niin sitten noin. Tää on taas niin simppeli automaatio, kyllä se oikeastaan, onko se jopa meidänkin omalla. Ja sitten se leveys, pitää saada säädöt kuntoon siinä ihan alussa. Muuten ne linjat, ne tulee niin liikkumaan ja se on niinku hankalaa. Se on niinku hankalaa sitten lähteä niitä jäljestä päin korjaamaan, että kun automaattiohjauksella aletaan ajamaan, niin mieluusti siinä ihan mahdollisimman alkuvaiheessa laittaa ne oikeat säädöt tai sitten se pelto on tavallaan taputeltu, että joo, kyllä tää vetää päällekkäin tuosta vasemmalta puolelta, niin aika paljon liian kapealla se on, mutta kyllä tää silti, luultavasti me saadaan tällä tehokkaammin muokattua tämä silti, kuin mitä mä itse osaisin arvioida. Kyllä se varmaan paremmin silti menee. Tuossa mulla taas esimerkiksi jäi ja tuossa on mulle jäänyt. Niin kuin jotakin, mäkin arvioin kyllä tämän isommaksi, että ehkä toi on ihan fiksu toi 2,4 metriä sitten näissä päisteissä tosi helposti jää. Mitä niitä voidaan ajaa. Ajaa kyllä siitä sitten, eihän se ole kun ajaa sitä päistettävää. Voi jäisi tänne välille ihan hirviästi, niin se vetää jotenkin vähän varman päälle se arvioittoa tuon leveyden. Niin kuin näkee, niin rengaskin bombuttaa tuonne muokatulle koko ajan, sen takia se menee noin epätasaisesti. Ei sen sanoen pellolle, niin Aika paljon me saadaan kuitenkin valmista tästä videon aikana, mutta kyllä me ollaan ihan justihisa valmihia. Ja nyt meillä on tässä automaattiohjaus. Me ei nyt ei olla ostettu, säästetään tuota rahaa, käytetään sitä sitten, kun sitä niin sanotusti tarvii käyttää. Mutta pitäisikö meidän ostaa kuitenkin se niitty siitä, muokata se pelloksi? Tarvii sitä mun käsittääkseni tosiaan ota ollenkaan ennen kuin se on ihan peltona. Rehua.
Niin sekin voitais siitä. Sitten meillä on kyllä jo omaakin peltoa jo jonkin verran. Mutta niitä kuivaheinäkoneita meillä ei vielä ole. Jos me ostetaan toi, niin meillä ei ole vielä rahaa kuivaheinäkoneeseen. Niin, niin. Täytyy nyt vähän tuumailla ja zoomailla. Ettei tuu liika paljon peltoa meille. Haluan pitää noi rajat ja touhut niin kuin ne nyt on tässä. Tulee oikeinkin hyvän kokonen. Joo. Mä en tiedä mitä käy noille ajolinjoille, jos kun me lopetetaan tää video ja sitten kun mä jatkan, minä päivänä jatkan. Niin, sekin tässä aika tärkeä mun mielestä sanoa. Tämä sarja tässä vaiheessa jää kyllä, tosiaan alkaa nuo oikeakirjut, niin jonkinnäköiselle tauolle. Tai niin kuin, että tosiaan, niin kuin mä oon ennemmin sanonut, niin tulee kun tulee. Mutta nyt luultavasti se niin kuin, tämän nyt alkaa oikeasti ne kiireet, niin mä en pysty niin ja voi luvata näihin aamuihinkaan. Sitten kun on aamulla näitä kuvaillut, niin pystyy pysittämään tälle tätä aikaa näin paljon, että se sitten aiheuttaa vaan sillai stressiä sitten, niin täytyy kuvata sitten, kun se ei enää sitä aiheuta. Tämä sarja ei sitä aiheuta. Sillä lailla, että kun mulla on nyt tullut niinku sillä lailla tavaksi, että tämän pitää aina koittaa joka arkipäivä tehdä, niin tahtoo pitää se sellaisena tapana aiheuttaa itse sen itselleen. Mä tiedän, että ei se olisi varsinaisesti tämän sarjan vika, se on niinku oma vika, mutta niinku, joo, semmoista. Ei tuu mitään puhkipalaamista, mitään purnauttia sitten tosiaan purnauttia, niin. Niin, tämä jää. En usko, että mikään pitkä tauko. Mä tosiaankin todella tykkään tätä tehdä. Ei ole millään sorttia siitä kiinni, mutta kun ei aika on niin kortilla nyt tähän vuoden aikaan, niin kuin uskotte ja tiedätte. Sammutetaan toi tohon, katsotaan kartalta miltä homma näyttää, kuinka paljon pelto suuren on. No aika paljon, toi on aika pieni osa tätä. Että tuleekohan tähän, jos arvioi ton koko osan, niin minkä koko, niin tässä on melkein ton verran muokkaamatta vielä. On vähän enemmänkin varmaan muokkaamatta pinta-alaa, että suurenisko toi nyt sitten, en tiedä miten tuolla on tommoista, niin se on sillä, mitä toi on, en mä tiedä. Kantomurskaimella olisiko aiheutunut, no ei se mitään haittaa. Mikä koneen toi olisi? On toi silti melkein 20% tämä. Eli toisin sanoen tuleeko 80% lisää? Voisiko toi olla 20%? En mä tiedä. Vähän hankala arvioida. Jos se olisi menisi vaikka tosta, niin sit se olisi aika paljon. Se on noin 20%. Noin 80% tuloa siihen lisää. Paljon toi maksaa? Paljon toi maksaisi tosiaan 21 tonnia. Tässä se silti näyttää, että 40 tonnia. Eli joo, se tosiaan ei toimi tällä hetkellä toi modi. Modi, että sen pitäisi maksaa toi 21 tonnia. Jos mä käytän tätä hommaa, niin kyllä mä lasken sen hinnan, että mä annan sitten mulle sen verran rahaa, että mä oikeasti maksan ton summan, kun mä niille heille tehnyt urakkaa, että me saadaan ostettua halvemmalla. Tai sitten ei. Mutta joo, kyllä mä oon ollut siinä uskos. Koko vaarankari ei paljon anna, mutta tääkin on on sama homma, niin joo, ottaa enemmän rahaa. Eli se on tää modi, tää Peter Contracts vai mikä lie, niin tänhän pitäisi antaa täällä Field Purchase Discount on aktivoitu ja Number of View, niin eipäs toimikaan, ei ole discounted, eipäs toimikaan.
Mutta eipä mitään, se sitä pitemmittä puheitta. Mä kiitän ja kuittaa tämän videon osalta. Mennään ensi videossa, missä eikin nähdäänkään. Se olisi moikka moi, moi moi, piu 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 piu. Moro, muista painaa tykkäsit. Hyvää kevättä, moro. Muistakaa seurata myös Muveks-kanavaa, siellä on tosiaan näitä oikeita hommia.